Hei, ihan alkuun pahoittelut, tää on aivan hirveä valaistus, tuolla on niin kova auringonpaiste, ja jos mä pistän verhot auki, se tulee noitten sälekaihtimien läpi todella ikävästi mun naamalle. En oo käynyt nyt suihkussa, mä oon tekemässä kuntopiiriä kohta, joten myös hiukset on huonosti, joten paljon pahoiteltavaa. Pääasia on kuitenkin se, että tänään on Tanden futis-uutisvideo luvassa, ja mitä me puhutaan? Puhutaan muun muassa Cristiano Ronaldosta, puhutaan vähän Barsasta tottakai. Nyt pitää vähän luntata. No hei, turhaan me tässä jauhataan. Mennään ekaan uutisen ja ekana puhutaan Juventuksen tähtitopparista eli Matthias de Ligtistä. De Ligt on siis hollantilainen toppari, joka on tällä kaudella ollut kyllä aivan käsittämättömän kovassa vireessä Juventuksessa. Ehdottomasti tämän kauden yksi tärkeimmistä Juventuksen pelaajista. Ja paljon hänen tärkeydestään kertoo muun muassa se, että hänen ulosostohintansa on 150 miljoonaa euroa, mikä tarkoittaa sitä, että se on sellainen hinta, että periaatteessa joku seura voisi jopa lähteä tuohon ostamaan. En mä niinku usko ikipäivänä, että kukaan seura oikeasti maksaisi De Ligtistä ihan noin paljon, mutta sanotaanko, että jos joku olisi aivan megarikas seura ja olisi silleen, että hei, me halutaan toi, niin periaatteessa 150 miljoonaa De Ligtistä olisi se ihan saakelin paljon, mutta se ei olisi jopa täysin mahdotonta. Paljon ollaan väläytelty sitä, että De Ligt haluaisi uusiin maisemiin. Hänen agenttinsa Mino Raiola on paljon tällaista huhua vienyt ihmisten ilmoille, että hei, De Ligt haluaisi mahdollisesti Barcelonaan kaverinsa Frenkie de Jongin seuraksi tai jonnekin muualle, mutta tällaista siirtoa ei ole missään vaiheessa ainakaan vielä tapahtunut. Sitten paljon kaikkea muutakin huhuja on ollut ilmoilla. Tosiaan De Ligtin sopimus tällä hetkellä, se kestää kesään 2024 saakka. Ja voi olla, että uutta jatkosopimusta on luvassa, koska tällä hetkellä näyttää siltä, että De Ligt nauttii olostaan niin paljon Juventuksessa, että hän olisi itse valmis jatkamaan tätä Juventus-taivaltaan. Tosiaan tässä on edelleen totta kai paljon kysymysmerkkejä, vielä mitään ei ole lyöty lukkoon, että okei, De Ligt jää tai De Ligt jää lähtee, vielä emme tiedä, mutta varmasti isoja faktoreita on se, että De Ligt haluaa vähän isompaa palkkaa, mitä hänellä tällä hetkellä on, ja se on sinänsä ongelma, koska Juventuksella ei sitä rahaa ihan hirveästi ole tällä hetkellä. Ja toinen ongelma siinä on se, että jos Juventus ei pääse ensi kauden mestareliigaan, niin sit De Ligtin palkan korottaminen, se tulee olemaan käytännössä mahdotonta. Joten paljon kysymysmerkkejä edelleen luvassa. Saa nähdä, mitä tämän siirronkaan käy. Kertokaa kommenteissa. Seuraava uutinen meillä liittyy FC Barcelonaan. Tai niin kuin sanoin, että Barsasta tänään on uutisia luvassa, totta kai. Eli Barcelonalla on tulossa kyllä aika hullut kesän siirtomarkkinat, koska tosiaan Barcelona tulee hankkimaan monta ilmaista pelaajaa itselleen ja nämä siirrot tulee olemaan kyllä hyviä siirtoja. Yksi ekana tällä hetkellä hyvin todennäköiseltä siirrolta on Chelsean toppari Andreas Christensen, jonka sopimus Chelsean kanssa päättyy nyt tänä kesänä. Tosiaan 25-vuotias toppari, taisi aivan huikea hankinta Barsalle. Barsa tarvitsee uusia toppareita, Barsan tarvii samalla myös heittää omia toppareitaan ulos, kuten Umtitia, Longleita, Mingueza, Sinan pelaajia, jotka ei ehkä enää täytä Barsan standardeja, niin Christensenia sisälle, myös Christensenin pelikaveri, espanjalainen Chelsean kapteeni ja Cesar Azpilicueta on paljon huhuttu Barsan paitaan, ja sekin on täysin mahdollista, että Azpilicueta saattaisi ensi kaudella Barsan paitaa pukea. Mutta ei mennä siihen vielä, toi Christensenin sopimus näyttää tällä hetkellä hyvin todennäköiseltä, että hän tulee siirtymään. Ja lisää pelaajia, AC Milanin keskikenttäpelaaja Frank Kessie, jonka sopimus Milanin kanssa tosiaan ulottuu nyt tähän kesään, eli hänestä tulee niin sanotusti vapaa agentti nyt sitten kesällä. 25V haluaisi myös siirtyä Barcelonaan, ja Barsan tarjoama sopimus näyttää miellyttävän Frank Kessietä sen verran, että myös Kessie saattaa ilmaissiirrolla Barsaan kesällä siirtyä. Ja voi pojat, nyt on hyviä siirtoja luvassa, hyviä ilmaisia siirtoja, ja samalla myös hyvin tarpeellisia siirtoja,
siirtoja, koska näitä ilmaisia siirtoja me tarvitaan, koska jos me oikeasti halutaan lähteä tuohon Erling Braut Haalandin siirtokisaan mukaan, niin meidän on pakko saada ilmaisia pelaajia, jotta meillä voisi olla varaa Erling Braut Haalandiin. Se on niin kuin aivan selvä juttu. Hypätään kuitenkin pidemmittä puheitta seuraavaan uutiseen ja puhutaan hieman Real Madrid-legendasta. Hän ei enää pelaa Real Madridissa, vaan tällä hetkellä seurana on Paris Saint-Germain. Joku saattaa jo miettiä, että voisikohan kyseessä olla espanjalainen herra ja hidalgo, eli itse Sergio Ramos? No kyllä vaan. Ramos, joka edusti Realia vuodesta 2005 aina vuoteen 2021 saakka, joka joutui valitettavasti sitten erinäisten riitojen takia ilmaissiirrolla menemään PSG:hen viime kesänä. Ja aika PSG:ssä on ollut kyllä pelkkää vesijuoksua Ramosilla. Ja mitä mä tällä tarkoitan? No mä tarkoitan sitä, että tää aika, mitä Ramos on PSG:ssä viettänyt, se on käytännössä koko ajan vaan kuntouttanut itseään. Päivästä toiseen vesijuoksua, päivästä toiseen lihaskuntotreeniä salilla ja vaikka mitä. Ja uskomatonta, mutta totta. Hän on pelannut vain 5 ottelussa PSG:n paidassa tällä kaudella. Ja hyvin todennäköisesti nyt tällä viikolla, kun Real kohtaa, tai kun PSG kohtaa Realin, hän ei tule missään nimessä olemaan pelikentillä. Ellei nyt jotain todella maagista satu tässä tapahtumaan, mutta en usko sitä. Mut kysymys kuuluukin siitä, että jatkaako Ramos enää ensi kaudella PSG:ssä, koska Ramos kuitenkin tienaa palkkaa noin 1 000 000 edestä kuukaudessa, niin on selvää, että välttämättä PSG ei enää lähde tavallaan tommoseen mukaan, että ei PSG:llä ei ole niinku varaa maksaa vesijuoksusta 1 000 000 euroa kuukaudessa. Se on niin kuin ihan selvä juttu. Mutta mihin hän sitten siirtyisi? PSG voi siis hyvin purkaa tämän sopimuksen ja näin Ramosista tulisi jälleen vapaa agentti. Voiko olla, että Ramos haikailisi takaisin vanhaan seuransa Real Madridiin? Voiko olla, että Ramos haluaisi Sevillaan, jossa hän on myös aikoinaan pelannut? Voiko olla, että Ramos haluaisi Valioliigaan, vaikka Manchester Unitedin Varanen kanssa? Sekin on mahdollista. Mahdollisuuksia on, tai voiko olla, että Ramos myös lopettaisi koko jalkapallouransa? Sekin olisi tässä vaiheessa ehkä jopa täysin validi vaihtoehto. No vaihtoehtoja riittää, ja kommenteissa saatte sitten kertoa, mitkä olisi teidän mielestänne kaikkein parhaimmat. No sitten, saksalainen Sami Khedira, keskikenttäpelaaja, ex-jalkapalloilija. En tiedä kuinka moni muistaa, edusti aikoinaan muun muassa Real Madridia ja myös Juventusta edustanut. Ja nyt sitten hän vieraili ESPN:n haastattelussa ja tässä haastattelussa nyt sitten Sami Khedira. Mitä mä oon selittämässä? Mä en taida itsekään tietää. Se selitti Ronaldosta paljon mielenkiintoisia juttuja. Ja sitten me päästäänkin videon otsikkoon, että onko Ronaldo hullu? Koska nämä jutut on aikamoisia. Sami Khedira selitti, kuinka Ronaldo oli täysin erilainen Real Madridissa kuin Juventuksessa. Eli Real Madridissa Ronaldo oli totta kai paljon nuorempi, vähän semmonen egoistinen, ehkä vähän itsekäs, ylimielinenkin. Khedira ei ehkä suoraan sanonut, mutta noista sanoista tuli vähän se viba, että Ronaldo oli aika hullu luonne silloin. Ja voiton tahto oli aivan käsittämättömän kova Ronaldolla, kun taas Juventuksessa pelatessaan Ronaldo oli ilmeisesti jo paljon kypsempi, rennompi, chillimpi, mutta edelleen, ja tavallaan tuki muita paljon enemmän. Hänestä tuli semmoinen johtaja, ja faktahan se on, onhan Ronaldo johtaja. Hänestä on tullut johtaja, siitä ei pääse niinku mihinkään. Mutta Juventuksessakin edelleen se voiton tahto oli aivan käsittämättömän kova. Mut musta tää on aika mielenkiintoinen juttu, mitä Khedira sanoi Ronaldosta. Eli treeneissäkin, miettikää treenit. Treenit on totta kai tärkeitä, mutta se, että jos joskus treeneissä häviit, eihän se ole niin iso juttu. Mutta Ronaldolle se oli. Eli treeneissä Ronaldo oli niin hullu, että se löi satasesta vetoa tai viinipullosta aina vetoa, kumpi voittaa. Eli hänen joukkue vastaan
niin kuin vastustajajoukkue. Eli Ronaldon se voiton halu on ollut niin hullu, että treeneissäkään yksiäkään harjoituksia sä et voi hävitä. Koska ilmeisesti jos Ronaldo hävisi, niin häntä suututti aivan saakelisti. Oli se sitten oikea peli tai treeni, niin Ronaldoa ärsytti aivan hirveästi. Ja tää on musta hullua. Toi Ronaldon voiton tahto on käsittämätöntä. Se vaan on. Mitä mieltä näistä Sami Khediran? Siis treeneissä löi vetoa satasesta tai viinipullosta. No joo, eihän se jalkapalloilijoille ole yhtään mitään, mutta mulle ei olisi varaa tollaiseen. Se on niinku ihan varma. Kertokaa kommenteissa. Tämä oli vähän tämmönen humoristinenkin uutinen tähän loppuun. Vähän keventämään tätä tunnelmaa. Kertokaa kommenteissa, mitä tykkäsitte. Tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaa. Miksi mä toistan itseäni, en tiedä. Me nähdään huomenna uuden videon parissa. Nyt se on mun puolesta. Moi!